Terve. Minä olen Anssi Nieminen. Olen suomalainen. Minä asun Vantaalla, mutta olen työssä täällä keskustassa, Mannerheimin tiellä. Olen tulkki ja kääntäjä isossa kansainvälisessä yrityksessä. Hei, minä olen Jutta Schneider. Olen saksalainen opiskelija, mutta asun nyt Suomessa. Minä opiskelen täällä suomea. Ai niin, minä puhun jo aika hyvin suomea. Vai mitä? Kiitos, kulta. Minä olen siis Kari Söder. Opiskelen Haaka-opistossa. Se on hotelli- ja ravintolakoulu. Joskus olen myös työssä hotelli Intercontinentalissa. Puhun hyvin ruotsia. Moi. Minä olen Anna Jokela. Minäkin olen suomalainen. Opiskelen yliopistossa historiaa. Tämä ihana mies tässä on Kari. Me asumme yhdessä Tapiolassa. Minäkin olen suomalainen. Moi. Missä sinä asut? Kuka sinä olet? Miksi sinä opiskelet suomea? Mitä sinä opiskelet? Minä olen Anssi Nieminen. Terve. Terve. Hei, Hyvää päivää. Moi. Missä sinä asut? kuka sinä olet? Se on hotelli- ja ravintolakoulu.